No niin, tässä kaikille, mä oon Kossu007, ja nyt mä pistän teille tämmösen loistavan eventtivideon. Tää on niinku oikeesti varmaan niinku hulluin eventtivideo, mitä kukaan on tehnyt, tai oikeastaan typerin video, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja ei varmaan niinku SuomiTubessa on varmaan typerämpää eventtivideoa, mitä niinku nyt tulee olemaan. Ei, tällä videolla pääsitte kuulemaan, kun Hege melkein kuolee naurista. Oikeesti mä en ikinä kuullut, että Hege nauraa näin paljon. Ja tää on muutenkin niin typerä video. Tää video, niin kuin näette, että minkälaista jos pelaa meidän kanssa vaikka niin kuin yhden päivän. Että niin kuin, tää on niin typerä video. Ja ne, jotka katsoo tämän videon kokonaan, on kovia äijii. Ja tässä niin kuin pääsitte kuulemaan niin typeri juttuja, mistä me puhutaan. Ja oikeesti kaikki nyt smashaa sen like-nappi. Että katsotaan, kuinka monta tykkäystä saadaan tähän näin. Että jos kaikki nyt painaa like-nappia pian, niin tulee se uusi Fortnitein mappi, eikä Fortnitein poisteta. Ja sitten toi uusi mappi on hieno. Ja sitten mä heitän voltin joka kerta, kun jätätte liken. Mut joo, ei mulla mitään muuta, että katsotaan, kuinka moni jaksaa katsoa tätä videoa kokonaan. Mut joo, että toivottavasti pidätte videosta. Mä oon Kossu007. Moro! Mitä te Jooniks tekee nyt? Se kävi tossa äsken. Hakee vettä. No niin, ilmeisesti. No niin, ilmeisesti, eikö? Älä vittu raiska tässäkin sitä. No niin, mä painan ready. Ootteks te tyypit valmiina, että Fortnite lopetetaan? Joo, Fortnite. Mä menen tässä nyt. Mulla on 3 minuutin päästä. Hyvä puhe. Matala. Tässä 3 minuutin päästä mä painan semmoista nappia Epic Gamesin tuolla toimistolla, että Fortnite. Execute Fortnite. No niin, hyvä. Mulle tuli error. Anteeksi, peli. Häh? Et sä oot tosissas. Mistä tuntuu, että me ei enää päästä edes sinne, niin voi jeneveri. Oot sä vittu tosissas. Kaikki istuu tuolle valmiina oottavasta eventtiin. Voi jumalauta. Koko. Siis, Kossu. Näetkö mitä tossa tapahtuu tossa lobbys? Joo. Mitä vittua? Please poistakaa tää peli. Me ootaan kyllä. Nyt se peli ihan poistu. Katsotaan striimiä. Sitten yhtäkkiä lobby pamahti samaan aikaan kun toi meteoriitti pamahti tänne riftiaukkoon. Ja sitten alkaa tapahtuu. Joo, mullekin tuli vaan tekniikan ero tohon alle. Ja mitä vittua, hajoaks mun peli kokonaan. Peli sulaa vittu. Nyt me odotat, että tulee Rickroll-meemi sieltä satoa. Se tulee vittu varmaan se vitun nouskin, niin TFU tai banaani. Niin. Sieltä lentää joku asia sua kohti, että se pelästyttää sut ihan varmasti. No ihan varmasti. Ei, tää peli on vaan tätä nyt. Se Forte meni sinne. Aha, nyt se lähti vähän tuota. Nyt sitä muodostuu rinkula. Jos huomaatte, että tolleen menee eri suuntiin noita viivejä. Nyt sen tulee swastika. Joo, no mikä siellä? Excellent. Haka risti vaan muodostuu siihen. Sitten se on vaan Fortnite Season 11 vasta natsit. Niinku mitä sinne edes kävi? Lähtikö se raketti vaan ja sit se raketti, siis se raketti lähti. Niin. No Joonis kertoo. Sitten se raketti lähti ylös sille niinku season 5:ssa, ei kun 4:ssa. Sille että pitkitetty. Ehkä Joonis ei selitä, kun Joonis osaa hyvin selittää. Ne. Siis raketti lähti ylös, lähti sinne niin pamahti, lähti sitten rifti. Siitä tuli 6 rakettia, se pamahti raketti. Okei, turpakin mua ei kiinnosta ees. Sara tulee kotiin. No eikö se ole kiva ilta? Joo, kato mun Sara eikä kavereiden kanssa. Joo. Mutta oikeesti vittu, siis kyllä mä en tajua mikä siinä on. Mä vittu varmaan jaksan pelaa Forttia, mutta kun mä en vittu jaksa tätä sitä, että kun on silleen, että niitä niinku, tyyppejä kiinnostaa vaan Fortti, mä oon silleen, fuck my life. No se ei mua haittaa, pitää pelaa vaikka mitä haluut, sä oot silleen, no pelaa mitä haluut, mä en katso sun videoita, ja se on se, okei, nice. Se on varmaan kaikilla, jotka tekee Forttia pelkästään. Ihan varmaan kaikki, jotka tekee Forttia pelkästään on silleen, että vittu kun ei jaksa, mutta vittu kun ei tiedä muutakaan. Hmm. Niin ei ole mitään muuta. Minecraftia mä en jaksa, se on ihan ok peli, mutta se ei ole vaan, ei ole mulle. Mä voin kuvitella, kun Jooniksen porokat tulee huutaa, nyt tukkumaan. Ei voi, kun mä katson mustaa reikää, mikä sä huo. Poika perkele nyt tukkumaan. En voi mennä. Eventti on kesken, mä oon pakata tämän musta. Miettikää nyt oikeesti, että joku
Tää on oikeesti, että eventti kestäisi jonnekin huomiseen iltaan saakka ennen kuin downtime alkaisi. Joku oikeesti... Tää on vittu se downtime. Joku katso, tunni tätä vittu. Kaikista, tää on niinku kaikki suomalaiset eventtivideot ja striimit. Tää on niinku, tää mun on varmaan ihan parasta näistä meidän keskusteleiden perusteella. No se missään muussa niinku tällaisessa niinku videossa ei varmaan ole näin hyvä gameplay-keskustelu kuin meillä vittu. Oikeesti niinku, tää on niinku sellainen, että nyt niinku 15 minuutin päästä tulee vaan sellainen, että koko peli poistuu, niin tää on vuosisadan eventti vittu. Tässä teistä suurin osa on Fortin niinku pelaajakunta ja niinku Jooniks sanoi niitten niinku keskittymiskyky. Kuulemma jos se tää peli uudestaan, niin sitä ei saa auki. Aa, no ne poisti tän! Yes! Vihdoin! Missä Mikke? Mikki äkkiä pleikalle saakeli. Niin. Se on hyvä, kun Kimiikä vielä laittaa seri chattiin. Ei saa muuta, mutta... Tai ei saa, mutta mitä hyödyt siitä, että se on käynnissä, kun näet vain mun röpöreijän näköisellä. This is epic foxy in the ass for 24 hours. Minulla on kysymys, että A, näyttääkö kivi perseekä tolta, ja B, sitä kivi tietää, mitä se perseekä näyttää. Tää mennä tänne. Se ei oo minkälaisia videoita tehty, mä katson mustaa reikää, kun puhutaan jostain vitun paskasta. Sitä yks meinaa kuolla. Syö hekee pullas vaan. Niin voisin melkein. Mitä teit sen pullaa? But I don't wanna die, I can go down, no, so I'm a better cry, so I don't try. Hei, joku kurkkas tosta reijästä! Eikö? Kaikista paras on se, kun ihan hiljaa vähän aikaa kaikista rupeaa huutaa vaan. Se kurkkas joku sun reijästä. Kaikista paras on se, kun me ollaan puhuttu tästä, että tää on kivin röpön reikästi, rupeaa huutaa sen. Se ei kato joku kurkkas sun reijästä, kun vaan sieltä upeen kotkuu ääniä kivillä ja perseellä, turpa kinissä. Tänne Sirin chatti tää Karlo BTV, mut mä haluun mun rahat takas, jos tää loppuu. Nää. Se ei tarvitse ihan noin mennä. Mitäköhän vittu lottoat? Saatko rahaa takaisin vai? Jotkut sanoo, että Recon Expert on back. Wow! Sekö tää eventin palkinto on? Vittu joku skinny! Se on vaikka mä sanon muuten, että jos mä haluaisin lopettaa Fortin tai en tykkää pelaa paljon Fortin. Yks oli, joo, jos sä lopetat Fortin, saaks mä sun akkonti? Niin. Mäkin näin sen paskan vittu. Se et. Paitsi 10 tonnella joku voi ostaa se. Sitten mun toi... Pistä video, että niin. Jos tulee 10 tonni ylimäärin vaikka ostaa me porttiakkoot, niin joku laittaa iikäsen ja viesti, oot se tosissas. Niin, kukas voittaa KSI vai Logan Paul? Me toivon, että se Fortin meteoriitti iskee sinne ja kaikki kuolee sen. Niin ei ole headguardeja ja sitten raskaammat harsket verrattuna viime kertaan. Että hekei jompikumpi tyrmätään. Minä vaan näyttääks Ei, vaan monta rundia ne ottaa, Kuusi. Me toivon, että täyvät 6 rundia ne vaan runnoa toiselle niin pahan sit turpaa, että ne on niin epämuodostainen näköisiä, kun ne pääsee pois sitä. Kiitos. Mut kyllä mä toivon, että KSI voittaa. Eiks Kasone näytä ihan valtolta? Miltä? Valdo. No se kyllä ei ole. Jos, hei Halloweena kohta, joku kertoo Kasolle, että Mukainen Valdo. Eikö, me pitää saada, niin, Kasone ja tuo, mikä tää on tää? Karketontoksi. Karke, ja toinen pukeutuu Valdoksi ja toinen pukeutuu puutarhatontoksi, kyllä. Sitten okei, meidän sen saa kerää karkki, jos se olisi vähän liian kriipin. Siis musta on vaan niinku jännää se, että se on niinku roopelle se, että sosiaalisoinko vai meikä kuulemma biisiä kuolemasta. Biisiä kuolemasta. Se joo. Jaas. Siis täällä on hyvä, kun siis te ette siis oot tossa Facebookin Fortnite-ryhmässä. No ei kyllä ollu. Oot siellä Facebookin Fortnite-ryhmässä. Mä oon Facebook. Olen. Oot siellä tyyppi, ketkä tulee pelaa mun kautta näin. Ei mut siis tää on oikeesti hyvä tää keskustelu, kun täällä on tää niinku ryhmän ylläpitäjä, joka sitten rauhassa selittää, kaikki vaan laittaa sinne kuvia siitä, että se on pitänyt sun musta aukko. Sä voit pistää otsikoksi niinku
Eikö, se voisi pistää otsikoksi Kimi Räppäreikä. En pistä, mä teen videon mielemmin. Aloita itse. No sen nimeksi Kimi Räppäreikä. En pistä. Jos teet mulla hyvän pikkukuvan, niin sitten joo. Katsotaan tosta pikkukuvaa ja sit Kimin naama se ei pitää paljon. Katsoin 3 tuntia Kimi Räppäreikä. Te ootte silleen, niin kun katsojatte niin idiootteista, te ootte ite tälleen. Oot sä henki tossa, henki sä oot 26. Hei, saa minullakin olla vittu omaa hauskaa, että mä oon vittu katsottu nyt 20 minuuttia tää saatana reikä. Otsikko on Kimi Räppäreikä. Voi. En pistä. Sä voit tehdä oma video. Tässä ei ole vittu mitään muuta kontenttia kuin sieltä mun Hege. Nyt kun me puhutaan Kimi Räppäreistä, niin täällä on tää Onni Koivumaa. Huomenna kaikki pääsee sisään. Positiivinen ihminen. Ei vittu mä saa. Mikä vittu mun hevoni? Nyt hiljaa. Ja Jooneks tee hevonen. Pääsikö surppa ratsastaa sun? Niin, no sori, mut tiputettiin lapsena. Yllätys. Hei, muistakaa, että se kaskas on kriketti kans. Vittu mun kaskasi. Jooneks, se on kriketti. Jooneks vittu sä oot yks. On lausu. Jooneks, mä haluun vaan sut johonkin bileisiin messiin, että mä haluun sen meidät sosiaalisoimaan ihmisten kanssa. Kerppa minulle jotain itsestä. No, Vittu sit Jooneks, se kaskas on myös kriketti. Oi vittu. Ylös, ylös. Alas. Vasen, oikea. Ympyrä X options. Mitä? Painakaa muuten. Mitä perkele? Tää on minipeli! Mitä vittua? Ylös, alas, vasen, oikee. Ympyrä X options. Anteeksi, me ollaan istuttu tässä vittu 1 000 000 vuotta ja... Great content vittu! Kymmenen meitä. Hei, tää on loistava peli, tää pystyy pelaa yhdelläkään. Mitä sä teet siellä toisella? Kimi Räppäreikä ja vartija tuli paikalle. Joo. Eli tää olisi kova muuta tyypit, että niinku Fortti on vaan tätä nyt. Meneekö tulla ryhmää Forttia? Joo. No tottis pelaa Forttia. Tänään Fortti-striimi. Vähän riktataan. Vähän 90-sii. Niin. oli hyvin häiritsevä, että Milla kommentoi, että se on mun koira. Ai niin, pitäis käydä muuta, että sä käy sellasii hauskoi työmaakylttejä. Erittäin hauskoi. Hauskoja työmaakyyttejä. Mitä sä meinaat tehdä? Teen työmaan. Kotipihalle. Vittu, tää on työmaa. Aa, mun jalka puutu! Äiti, se oli 52, kun suotakin, eikö? No. Mun jalka puutu, ja nyt sen tulee verta takas ja sitä kutittaa. Mä olis kuullut, että tulee verta siitä jalasta. No, meidän menis. No ei. Mä revin mun kynne irti vähän aikaa sitten, myös. Mä ruoan myös erittäin tota... Vastasin siihen Hegen My Story. Mä ruoan Roopen kanssa erittäin asiallinen keskustelun menossa. Roope laittaa homo, ite oot, ja äitis on homo. You're mom gay. Vittu, tässä ei ole yhtään rasvaa tässä Spriteissa. Mä oon oikeesti odotettu. Siinä pitäis olla rasvaa siinä Spriteissa. Ja se kuulosti niin hitaa pettynyt. Meinaa meillä margariini tuolla jääkaapissa. Hakee juoksevaa margariini iskeä sinne Spriteissa ekaan. Vittu, tässä kyllä pitää maistua rasvaa tätä muuta juu. Jee, reikä leviä taas, uhu. Oispa mullakin ruokaa. Mä en oo syönyt 2 viikkoa hyvin. Sitten ei ruokita. Sen takia sä syö Snickers, you're not you when you're hungry. Just superkarki FPS. No. Ei mitään. Mikki tuu kattoo, mikkäkään sitä Mikki Forttia alla Kimi Räppäreikä.
Mä poistin just Forzasta. Eikä, mä itken kun tyttöystävä. Mä itken kun tyttöystävä jätti, kun se jäi. Ai, Joonis luki jotain, mä luulin, että se niinku selittää. selittää omaa elämän kertaa. Surppa. Surppa jätti mut. I'm sad. Niilo vei surppa. Mä olen ollut yhdessä sen kaikin. Vielä. Mikke, MP Doggy Place. En mä tiedä, kuka se on. Onks se mamu? Tää on melkein yhtä piksu kuin Prisman kanssa oli veteen Petra. Kattoko mua mitä muut ostaa? Kaikis paras screenshot, mitä me on nähty siitä, on tyyppi, joka osti kaksi pakettia kortsuja ja kurkua. Varmaan ihan tahalta. Tästä hekin mietin, mutta sitten se oli tuossa, joku oli kirjoittanut jonnekin sellaisen kommenttikenttään alle, että ihan normi peli tai jotain. Niin. Joku kommentoi mulle, että tee tutoriaali, miten olla hauska ja miten saada tyttöystävä. Niin, siis Roopehan on loistava henkilö. Molemmat asiat on just se, mitä mä osaan. Yksi kommentoi, mun pikkuveli kattoo sua, se on 3V. Hyvä tulevaisuus sinä pikkuskirjaa tiedät. Yksi kommentoi, ootko 2007? Jooniks on idiootti, sen näkee naamasta. Oh, julkaisin Fortti-videon, hyvää matskua ruokapöytää perheen keskellä. Tää video varsinkin. Hege tulee Kossun esittää hauskaa videoille ja Kossu pöllii sen maineen. Jep. Mitä vittua, oot sä mennyt pöllimään maineen, satarunkku? Sorry, mä eiks lukee näitä enää. Hege, kuinka monta kertaa sun pesukone on pyörinyt karkuun? Joka vitun kerta. Joutuu pistää aina oveen kiinni, kun se yrittää sen lähteä karkuun. Ei nyt tapahtu jotain. Ei nyt oikeesti. Se oli niin hyvä. Ei nyt tapahtu jotain. Joo, niin se on silleen, wait a minute. Ootis kattonut H3 podcast, se on hyvä. En koskaan. Ethan Klein nauraa, niin vedet silmissä siihen, kun joku semmoisella rollaattorilla kaataa kaksi mummoa. Ne vaan kaatoin, kun ne puhut sen. Vittu mä etis. You tries to run, but you can't escape. Tykkään olla. Tiedättekö te mun tyypit, mitä musta aukkaa syntyy? Niin kuin sinä olet. Vittu, me ei mitään mennä Jooniksen kanssa ainakin bileisiin. Mä menen sinne, niin mä oon silleen 15 minuuttia, mutta Jooni, te ootte siellä. Hei. Mä... Oh, teit sen jälkeen mitään? Mä avasin Twitteri. Niin, heti tulee Twitterin video, kun yksi pikku lapsi vie paskaa sen TV:n, kun se suuttuu noista mustasta aukasta. Mä rupesin vaan naurattaa toi vittu Jooniks, kun hetken aikaa kaikki niin masentuneet. Jos ei kukaan puhu yhtään mitään, niin Jooniks tuohon. Anteeksi te muuta tietää, miten mustat aukat synnyy? Se on ultimate icebreaker. Jooniks, seuraa kerran kun mie muutan, niin mie haluaisin, että mun tupareihin. Ja sit mie vähän niin puoleksi tulis vittu. Anno se pitää keskustelua. Tää on sitten mun tupareihin. Eikä tiedä sen, miten ne syntyy. Se on, kun aurinko kuolee, niin sitten siinä käy semmonen sitten, että supernova räjähtää ja sit tulee musta aukko. Ai saatana, no ihan yksi vitu haileva, vaikka eventuaalista kuin paska. Saatana, mä nauran näin hyvin vielä aikaa. Tiedätkö sä, että sustakin voi olla musta aukko? Oikeesti. Terve. Mikki, Jooniks haluu kertoa sulle, kuin musta aukko syntyy. No kerro Jooniks vielä, että oliks mä oikeas?
No, silleenkin voi syntyä, mutta no, se on periaatteessa silleen, että niinku, kun joku massan määrä tiivistyy niin paljon, että mikään ei voi paeta siitä vetovoimasta, ei valokaa. Mä kuuntelen tätä selitystä, mä vaan nää adennaan mun päässä. Haluatteko tietää, miten lapset syntyy? Hyvä, Jooniks, hei, Jooniks, nyt, kerrappas minulle, kerro koko lapsen syntymää siitä saakka, kun se siitetään ja siitä saakka, kun se syntyy. No niin, anna mennä. Ei, sä halusit nyt kertoa, niin nyt sä kerrot, vittu, anna mennä. No ne syntyy silleen, kun haikara tuonne Suomelle. Haikara. Tää on pisi aika, kun mä oon palannut Forttiin ja en mä en oo rage kuitannut vielä. Ennätyksiä rikota. Mikki, mennäks kaikki akutoimisen striimiin? Mitä? Onks Mikkelä vielä bännit sen? Mitä? On varmaan. Käy koittaa. Ei se varmaan tiedä, että sä et vaihtanut sen nimen. Joo, tää akuchatti on hyvä. Kuulukaa näin pizza. Ei akutaminen katso hypeksiin jotain Twitter-postia. Siis täys on paljon mielenkiintoisempi eventti, jos olisi vetänyt ihan 1000 juuria sä kattonut tätä. Vittu, jos olisi vielä pahemman. Tää ei piilövässä. Näkyy se? Mitä ne niissä riimissä näkyy? Mitä? Oliko se riimissä? Eikö nyt äkkiä kun striimiä katso? Vittu tää saadaan mainostua tänne, mennä pois. Kelaa taaksepäin. Mihin kohta? Mä ihan parikota sekkaa vaan. Eikö se mitkäkin? Jumalauta. Kuten jätkö Twitchissä selasta, että mä saan bännissä? Reportatkaa kuin striimi. Näkyy mun viestekossa. Ei. Okei, mä oon bännit ja mä kirjoitin bän. Sitä kirjoitin meidei. Joo, näkyyks Mikkikin se? Näin. Mä tulin just riimimaa vaan. Kato vaan, mitä. Naisen eka, mitä? Mitä? Alkuun kattoo Twitteristä videota, joku näyttää perseen siinä. Nyt kaikista paras, kun se näkyy hetken aikaa siinä alhaalla, kun aku vetää alaspäin siitä. Se on aika silleen. Se on silleen eka. Näkyy vähän, että se, hä? Sitten se käy vähän. Ei, se ei ole edes sellainen, että se näkyy sellainen murto-osa, kun joutuu pysäyttää joku kuva. Se vaan jää kattaa sitä. Se meni silleen, että se vilahti sen sit aku alitaidossa. Mitä tuossa kävi sitten, kun scrollaa alas vai kantaa huutosta? Näin, mikä se ilme on? Kattokaa se ilme. Nyt saa varmaan strike tästä videosta. Varmasti. Legit oikeesti, mä olisin pystynyt mä olisin voinut mennä Aden kanssa oikeuteen, kun se vittu tekijä oikeasyhteen kautta strikkas mun videon, tai otti sen alas, koska siinä ei ollut mitään Aden tekijän, se ei vaan tykännyt, että me puhuttiin siitä, että se isoitusti pani sen tyttöystä. Olis mennyt oikeuteen, että oikeuteen. Ois mennyt, että olisi niin loistava kontentti. Se on silleen, annaanko sen rahaa? No. Pika vittu. Joni, tää menee video. Stadio on silleen, strike no deck. Sitten mä oon fuck my life. Se Aden striimi oli kyllä aika kova se, missä vittusti. Ei puhuta siitä. Ei puhuta siitä, että Aden strippa. Jooniks oli sinne paikalla, että se näki sen. Mä kävin katsoa jälkitarvelmaa sen, no. Mieti nyt, Jooniks, miten sä selittäisit sun vanhemmille, kun ne tulee sinne huoneeseen, ne avaa oven, kattoo sitten, kun sä katsot, että niinku
joku suomalainen tubettaja strippaa siinä. Miten se selität sen tilanteen? Vähän kääpiöpornoa, se on helpompi selittää. Joo, mutta hege. Ajattelin, että Siri ja Harri katsoi siellä Buddhan, siellä julkisella paikalla sitä. Ai niin joo, no oli se jossain menossa vittu sen. Miten sä selität surpalletta? En muuten muista, kun mä voitin akutaan mieltä 10 €. No en muista, sä olit se fanboy. Niin olitkin. Niin mä voitin 10 €. Mitä sun, silloin kun sä aloit seuraa akua, niin mitä oikeesti sä olit mieltä siitä? Mitä sä olit, että ihan tämän sippilä tämmönen kiva? Ei se on, siis tuntui ihan ok tyypiltä silloin. Tuntu. Sä kuvailit surppaa samalla lailla, ihan ok tyyppi. Että on niinku Jooniksi aina, kun se ensimmäinen kyllä tapaa jonkun ihan ok. Ihan ok. Näytro on mennyt. Paitsi Niilo. Niilo on sit ois tapannutkaan vittu. Sä et Niilo näin chateissa tai silleen tiiät vaan se siivi. Siis Niilo on vitsi näin ja oikeesti. Siis ettei se kummoi mistä Niilo on mennyt puuta. Siis se, joka on siellä chatissa. Joo. Siis Niilo on niin äijä kuin vaan voi olla. Se on ihan mun fani. Mä oon niinku ihan hyppäisä. Se huomaa, miksi Jooniks ei tykkää Niilosta, kun se on vittu Mikeen fanboy. Niin, se on oikeesti mun fani. Mä aina sytyy ihan kuolella, kun se on siellä. Se on sun hype man. Se on niinku... Se on niinku, se on kyllä. Niilo on niinku... Se on niinku, Mikki on Logan Paul ja Niilo on Jake Paul siellä. Shannon Briggs on varmaan... Se on se, let's go champ. Niin joo, se on Shannon Briggs. Let's go champ. Kannatte siis katsoa sitä mustaa screeniä. Tää on vittu. Kauan te ootte kattonut? 2.5 tuntia. Onks ollu pyöritti ei nyt? Mä kysyn tälleen niinku ihan elämän niinku. Ei oo, ei oo. Ei ollu pyöritti kattoo, mutta ois ollu pyöritti keskustelu. Siis ois ollu kuuntelemaan sitä keskustelua. Nää on oikeesti ollut ihan loistavia. Mikki, miten saada tyttöystävä? Ensiks sä meet ulos. Sä sinne pörstin. Käy ulkona. Toiseksi käy ostamassa autokaupasta valkoinen pakettiauto. Kolmanneksi kidnappu. Okei. Okay. Kovaa. No niin, tapahtuuko tossa? Vois kattoo Iltalehden uutisia, olisiko Fortnite päässyt sen? Tää on ensimmäinen asia, mikä meillä siinä Vantaan korossa tapahtunut puukotuksen epäilty yhä vapaalla jäällä uhrilla vakavia vammoja. No niin, onneksi vittu. Johanneksi, mitä sä oot tehnyt? Turn yourself in. Puukittanut Kimiin siellä. Jooniks on lähdössä Puolaan. Uutinen. Pakolaisia ja seksuaalivähemmistöjä vastustava puoli on saamassa hurjan vaalivoiton Puolassa. Jooniks menee biljettävän näköinen, koska omatkin viitetään kohta Puolassa. Laskennanko läskit ja vähemmistö? Vittu. Niillä on tota... Seksuaalivähemmistö. Läskit. Ei vittu jäkevä. No siin, Puola tuli se sanoikin, että joo, tuo tulee se läski, me ei voi päästä sitä. Me ei voi päästä sitä Puolaa, kun se kuuluu seksuaalivähemmistö. Ei vittu. Ai. Tämä on ollut pelkkää Hegen nauramista. Voi jumalauta. Ah, miten koskeeks mun katsoa tää ruoan määrä vai tää nauramisen? Siis Hege on kun katsoo tätä videoa, niin sit on Hege vaan miettii mielessä. Aina retard. Hei, Mikke, me on kyllä tiennyt ihan nuoresta saakka, että me on pikkusen erityislaatuinen. Jesus fucking Christ. Tanskalaisessa eläintarhassa herättiin kauhean aamuun. Vorot veivät 9 kengurua. Okei. Juoksu kengurut. Let's go champ. Juoksukengurut. Niin, sitähän tapahtuu aika yleensä niin juoksukalien jälkeen aika seuraava niin yleisin juttu, että juoksukengurut. Ani, kuuleeko se Jooniks, missä oot? Kuuleeko sä, että sä oot mun lapsi? En. Joo, ja mä ajattelin tehdä aborttia sulle. Mitä? Mitä sä sanoo? Eikö sä muista, mitä tänään puhuttiin? Joo, muistan. Tää oli ihan loistava keskustelu.
Mikkehän pokkana kysyy, onko vielä myöhässä tehdä aborttia Jooniksen? Mä haluan Jooni sen, kun sä lähdet iskellä, niin kertaa, että sä oot yksin sun pettymys. Ihan viikon päästä. Mä haluan kertoa sun, että oot yksin sun pettymys. Joo, sä oot pettymys Jooniksen.